Rakkaat ystävät, tervetuloa Martin ja Mirjan matkassa ohjelmaan. Onpa ihanaa olla täällä Lohjan saaressa tänä päivänä ja sinun kanssasi siellä. Me olemme nyt kaikki yhdessä tässä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja uskomme, että Jumalan Pyhä Henki on myöskin meidän kanssamme täällä ja sinun kanssasi siellä. Tänään on äitien päivä. Onnea kaikille äideille. Paljon siunausta. Ihanaa Jumalan läsnäoloa, hoitamista, voimaantumista, suloista läsnäoloa. Meillä jokaisella on oma äiti. Ja minulla on ollut Hillevi äiti, joka on ollut äärettömän ihana ihminen. Minä olen rakastanut äitiäni paljon ja rakastan häntä vieläkin. Ja kiitän siitä kaikesta, mitä olemme yhdessä saaneet kokea. Ja perheenä saaneet kokea, koska äiti on ollut se, joka on meitä liittänyt yhteen. Martti, sinulla on ollut myöskin ihana äiti. Minä tunnen Taimi-äidin, joka oli aina sydämellinen, lämmin, rakkaudellinen minua kohtaan. Kyllä, joo, kyllä minulla on hyvä koti ja isä ja äiti molemmat olivat, ja koko perhekin sillä tavalla, kun se oli tällainen pieni maalaisperhe, niin jossa kaikki olivat hyvin paljon yhdessä, koska työt tehtiin maatalossa aina siellä, karjat ja muut, niin ne olivat paikalla. Mm. Sillä tavalla on ollut, ja muistan nimenomaan äitien päivät, kun me pojat, meitä oli kolme poikaa, niin kun meidän piti jotakin muistaa, ja siinä tapahtui monenlaisia kommelluksiakin, mutta kuitenkin se oli tärkeää, että ne pidettiin. Mikä oli kommellus semmoinen, minkä sä muistat? No, yksi on semmoinen, kun se piti aina piilottaa se kun ostettiin sellaiset possuleivokset tai mitä ne on. Niin, semmoiset munkit. Munkit, joo. Ja mä piilotin sen sahajauhon sisälle, jossa oli niin kuin jäitä joesta tuotu, jolle jäähdytettiin sitten maitoa. Ja se oli tietenkin märkää se sahajauho, ja siinähän on pihkaa. Ja se pihka tuli sen nesteen niin, että ne possut maistui pihkalle. Ja mulla ei ollut ihan helppoa silloin, kun sitä ruvettiin syömään, että missä nämä on ollut. Kun piti piilottaa, että äiti huomannut niin, niitä etukäteen. Se oli ehkä sellainen, mä olin silloin pikku alakoulussa, kansakoulussa. Niin, joo, mutta sulla oli hyvä tarkoitus, ja mun mielestä se tarkoitus, niin kuin sanotaan, niin peittää nämä keinot sitten. Ja kyllä ne possut kuitenkin syötiin. Ne syötiin kuitenkin, joo. Kyllä mä muistan kanssa sitä, että aina äidille kävin hakemassa ulkoa valkovuokkoja. Niitä oli siihen aikaan jo, niin kuin nytkin äitien päivänä. Niin valkovuokkoja, ja sitten piti aina tehdä korttia, ja sitten piti laulaa, ja sitten keitettiin kahvit ja vietiin äidille. Että kyllä nämä tämmöiset muistaa, ja ne oli niin kuin tavallaan semmoista koko perhettä sitten tietysti niin kuin kokoavia tilanteita. Tänäkin päivänä monet äidit ovat hyvin monenlaisissa elämäntilanteissa, ja on nuoria äitiä ja vanhoja äitiä, ja on niitä äitiä, joilla ei ole enää lapsia, tai niitä naisia, joilla ei ole perhettä. Että näin me voimme niin kuin kuitenkin kaikkia tänä päivänä muistaa ja siunata. Kyllä, kyllä se on hyvin tärkeää, koska nyt tähän perheen, josta on monta kertaa sanonut, se on tällaisen hyökkäyksen kohteena, että nämä perhearvot ja kaikki siihen liittyvät asiat, ne ovat nyt vaikeassa tilanteessa, mutta se perhe on tärkeä, että se on, ja jos on vielä kristillinen perhe, että siinä on myöskin yhteisiä hengellisiä juttuja, niin se on lapsen kasvun kannalta, se on tosi turvallista. On, joo, koska se turva on niin tärkeä justiin lapsille. Tässä kun meillä on ollut nyt tämä Mia Joki, joka laittoi miehensä kanssa alulle tämän kansalaisaloitteen, että äiti ja isä, nämä maininnat säilytettäisiin meidän lainsäädännössä. Ja sehän on siinä mielessä tuntuu aivan hullulta, että niitä ylipäätänsä ollaan ottamassa poiskaan. Koska sanotaan, että jos ei saa sanoa, että on äiti, ei voi viettää äitienpäivää. Jos sanotaan, että ei saa olla isä, niin ei voi viettää isänpäivää. Ja, ja nämä nyt oli vain tämmöiset esimerkit, mutta että tuntuu, että pitää niin kuin keksimällä keksiä paljon kaikkea ihan semmoista,
joka tuntuu niin kuin tavallisesta ihmisestä niin kuin ihan järjettömältä. Että musta tuntuu, että jotenkin lainsäätäjille voisi olla vähän järkevämpiäkin asioita ja tärkeimpiä asioita päätettävänä ja ajateltavana. Ja oli suuri Jumalan ihme. Hän viikko sitten sunnuntaina tuli yksi tieohjelma, jossa Mia kertoi, että se 50 000 nimen saanti, olikohan siinä vähän yli 20 000, ja oli 3 päivää ennen aikaa äänestää ihmisten tai lähettää se viesti. Niin, 3 päivän aikana tuli se, voi sanoa, että yli puolet sitä koko tavoitteesta aikaa. Ja siellä oli paljon rukoilevia ihmisiä, se verkko toimi ahkerasti ja nähdään, mikä on rukouksen merkitys. Ja sitten se, että Jumalan mielisuosio oli, että isä ja äiti on, koska se on ihan Raamatussa jo tuotu esiin. Niin, ja sehän on niin kuin kulttuurillisestikin ihan ympäri maailmaa on isä ja äiti. Jokaisella lapsella on isä ja äiti, oli ne sitten lapsen kanssa tai ei, mutta jokaisella lapsella se on. Ja tietysti tämmöiset hedelmöityshoidot, mitkä on, jotka on sitten niin kuin tavallaan jostain pankista otettu, niin tietysti ne vähän niin kuin sotkee Joo, ja sitten tätä. vielä kun me kaikki nyt kaikki mitä yritetään sotkea vielä näitä miehet, naiset ja kaikki sellaiset, niin kuka ottaa enää muutaman 10 vuoden päästä selvää yhtään, mikä on hänen tämä historia? Ketkä ovat hänen isovanhempia ja koko se suku? Se menettää merkityksen. Kyllä, joo. Ja nyt tietysti itsellä, kun minusta on tullut isomummia, niin sillä tavalla tuntuu niin kuin erikoisen ihanalta juuri tuleva äitienpäivä ja ajatus siitä, että saa olla niin kuin isomummi ja saa olla äiti ja saa olla isoäiti ja näin, että se on niin kuin valtavan semmoinen suuri rikkaus. Ja sitä kun ajattelee, että tämä kaikki vietäisi pois, niin kyllä sitä olisi hyvin paljon köyhempi. Ja jotenkin haluaa olla myöskin niin kuin sillä tavalla näiden oman niin kuin tavallaan perheensä niin kuin keskellä ja myöskin heidän kanssaan. Että kyllähän se niin kuin meidänkin elämäämme todella paljon rikastuttaa aina kun tulee uusi pieni vauva perheeseen. Ja monessa maassa, Euroopassa ja jossakin maassa hyvin erityisesti perhe on hyvin tärkeä. Jos ajattelee, että kun tässä maailmassa kaiken näköistä myrskyä on, niin se kullakin on tärkeää, että on sellaisia ihmisiä ympärillä, jonka voi luottaa ja jotka voivat auttaa hädän hetkellä. Niin, se suojaverkko, turvaverkko, Joo. että ainakin itse haluaa niin kuin olla pitämässä sitä turvaverkkoa Kyllä. omien lastensa ja lastenlastensa ja sitten tämän pienen kohdalla. Ja tietysti muutenkin, kyllä kaikki nuoret ja kaikki ihmiset me tarvitsemme jollakin tavalla myöskin hengellistä isyyttä ja hengellistä äitiyttä, että toivoisi, että voisi olla myöskin sillä tavalla semmoinen ihminen, joka voi olla myöskin hengellinen äiti. Kyllä. Joo, nämä on sellaisia, niin kuin voi sanoa, että peruspilareita ihan raamatullisestikin, että on tietyt asiat, jotka siellä on sanottu, eikä niihin pidä mennä sotkemaan. Ei, koska siinä ei ole enää siunausta silloin elämässä. Ja kun siunaus menee turva, luottamus, usko, ilo, varmuus. Tilalle tulee pelko, ahdistus. Niin kuin paljon ihmiset sitten niin kuin ei enää jaksa elää, kun ei tiedä yhtään, että mikä tämä elämä oikein itse asiassa on. Että tällä tavalla mä olen hyvin iloinen, että ihmiset lähtivät tähän keräämään näitä nimiä ja näin olemme tulee niin kuin tavallaan myöskin Jumalan silmissä se, että Herra rakas, me ollaan yhtä. Että niin kuin Jeesus toivoi, että hänen omansa olisivat yhtä, niin tavallaan tämäkin osoittaa sitä, Ja että kyllä me kristityt nousemme, kun tulee niin kuin semmoinen tilanne. kun tämä tuli viikko sitten kanavalla, tämä ohjelma, jossa Mia sen kertoi, niin kyllä se oli niin merkittävä ilmoitus, että Jumala oli mukana. Evankeliumin kannalta tällaiset viestit ovat erittäin tärkeitä, Kyllä. että Jumala on se, joka viime kädessä ohjaa, ja kun hänen asioitaan lähdetään peukaloimaan vihollisen voimalla, niin hän pystyy sitten näin toteuttamaan. Mä oon tosi iloinen, että tämä tuli kanavalle ja se tuli monen tietoon. Kyllä.
Joo, että kiitos vaan kaikille, jotka tässä on ollut mukana. Mutta me vietämme tätä päivää nyt hyvin leppoisissa merkeissä ja sillä tavalla toivomme myöskin, että jokainen äiti voi olla siellä turvallisella mielellä omassa kodissaan tai missä onkin sitten. Mutta jos mennään tähän TV7 asioihin, niin minkälainen meidän taloudellinen tilanne on? Sitä aina välillä minultakin kysytään. Joo, kyllähän nyt ollaan sillä tavalla myöskin sellaisessa vähän tilanteessa noin yleensä yhteiskunnassa, kun puhutaan hyvin paljon, että maailmantalous on menossa huonoon suuntaan, Amerikassa on velkaa niin paljon jo Kiinalle, tai kauppatase on niin miinuksella, ettei ne koskaan pysty täyttämään. Nyt tällaisia isossa kuvassa olevia trendejä näkyy, ja kyllähän kotimaassakin nähdään, elintarvikkeiden hinnat on noussut, ihmisillä on kapeampaa sitten se marginaali, mitä voi käyttää. Ja totta kai silloin määrätty vaikutus minun lahjoituksiin. Mutta kiitos herralle, tähän asti me ollaan vielä pysytty aika hyvin sillä uralla, mitä olen ajatellutkin. Mutta tätä rukousta tarvitaan, että se jatkuu samanlaisena kaikesta huolimatta. Ja tietysti aina sen välillä, kun tulee uusia katsoja ja muita sellaisia, jotka kanavalla ollut, niin ne jotkut sitten kauhistelee sitä, että kun meillä ohjelmien välissä pyydetään sitä lahjoitusta, ja tällainen tuli muun muassa viime viikolla, ja sanottiin, että suurin piirtein, että tämä on kanava, joka kerää vain rahaa ja käyttää sitä sitten miten tahtoo, niin sellaiset kyllä vähän pikkusen särkee sydäntä siinä mielessä, että kun ihmiset laukoo sellaisia asioita, mistä ne ei tiedä, mikä on totuus. Niin, että totuus on aina hyvä kysyä. Niin, niin sitä voisi kysyä ja sillä niin tavalla lähteä niin kuin, jollakin, ei nyt rakkaudella välttämättä, mutta sellaisella asiallisella linjalla kysymään, niin, että kuinka, niin, miten te mikä on niin kuin yleistä ja kuka kontrolloi teidän rahan käyttöä. Meillähän on sekä poliisihallitus että tilintarkastajat. Ja kun tiedän itse, kun on sen vartijana ollut tämän 20 vuotta, mihinkä suurin piirtein joka euro on käytetty. Niin jotenkin, että ihmiset voisivat ottaa selvää näistä asioista, mutta kiitos herralle, tähän asti ollaan hyvin selvitty, ja eikä meillä YT-neuvotteluja ollut vissiin kuin historiassa yhden ainoan kerran, nekin oli aika suppeat. Että olemme, Herra on pitänyt huolen. Joo, ja kiitoksia. Kiitoksia kaikille tukijoille, jotka tätä ohjelmaa katsotte. Ja me olemme äärimmäisen kiitollisia ja siunaamme ihan jokaista, joka tähän Jumalan evankeliumin työhön omia varojaan käyttää. Ja kun me tiedämme, että me kaikki hyvä tulee Jumalalta, valkeuksien isältä, jokaiselle meille, kaikki se mitä me omistamme, on loppujen lopuksi taivaan isän lahjaa meille. Ja ennen kaikkea se, että sinä rukoilet, niin se on kaikkein suurin lahja. Minkälaisilla ajatuksilla nyt, kun ajattelet, että lähdemme nyt tähän kesää kohti, joka tuntuu aivan mahtavan ihanalta, niin meillä on ollut paljon nyt ohjelmia, joita sä olet tehnyt sitten ajatellen tätä aikaa, missä me nyt elämme, ja tavallaan myöskin näitä uhkakuvia, mitä nyt niin kuin maailmalla on, mutta kuitenkin me tuomme sen aina sen Jumalan turvan kautta. No sanotaan näin, että yksi tällainen merkittävä oli ensimmäinen ehkä tässä sarjassa, oli mieheksi ja naiseksi hän heidät loi. Eli juuri tämä, kun Raamatun peruspilareja, mihin olen viitannut tässä aikaisemminkin, että niitä ollaan nyt sotkemassa, perhearvot sen mukana. Ja sitten se, mikä ihmisiä on kiinnostaa, on jossa puhutaan tavallaan lähitulevaisuudesta tai vähän pitemmästäkin, mikä maailmaa uhkaa ja mikä Suomea uhkaa. Esimerkiksi tämä ohjelma, josta kaksikin ohjelmaa tein Aki Kangasmäen kanssa, jossa hän kertoi juuri siitä, että Suomen kansan on tehtävä valinta, joko,
joko tämä 2%, johon tänä päivänä koko sydämisesti Jumala enää turvaa, eli Jeesuksen uskoo. Se on äärettömän vähän, ja se on kauhistus Jumalalle, että näin on mennyt. Ja jos kansa tekee parannuksen, jota minä tietysti toivon, niin Jumala pitää huolen, että Venäjä uhkaa ei meille tule. Mutta jos ei näin tule, niin Jumalan pakko, se voi kieltää itseään, pakko tehdä jotakin sellaista, joka ei ole enää niin kivaa. Eli nämä tämän tyyppiset asiat kyllä ihmisiä kiinnostaa, ja se on hyvä asia, koska se on tavallaan ensimmäinen askel, että voidaan tehdä muutos parempaan suuntaan. Tavallaan myöskin se tiedon levittäminen siitä, mikä on ihan evankeliumin niin kuin perusasia siitä, että kun Jeesuskin aloitti oman työnsä, hän sanoi, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle, tehkää parannus. Niin tavallaan tämä Jeesuksen sanoma silloin sieltä kaukaa sitten, niin samalla tavalla se kaikuu tänä päivänä ja se kaikuu eteenpäin. Koska Jumala pitää aina huolen, että niin kuin hän sanoi, että hänen sanansa on iankaikkinen sana. Jokaisessa sukupolvessa on henkilöitä, jotka kertovat Jeesuksen tätä sanomaa. Jumalan valtakunta on tullut lähelle, tehkää parannus. Ja se on tänäkin päivänä, ja nyt varsinkin tietysti, kun näitä asioita tavallaan yhteiskunta haluaa siirtää pois, niin vielä enemmän se tulee niin kuin nyt meidän niin kuin sen 12 Jeesuksen opetuslapsen tehtävässä, niin se on niin kuin jotenkin meidän tehtävä tänä päivänä ja varmaan tulevaisuudessa vielä enemmän, joo, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Mä itse ajattelen, että aina pitäisi niin kuin elämää ajatella iankaikkisuudesta käsiin. Ja tavallaan niin kuin tätä päivää, tätä hetkeä, mitä se merkitsee iankaikkisuudesta käsiin ajatellen. Joo. Vielä tuohon kysymykseen, niin toinen sellainen iso kokonaisuus on Israel. Me elämme sitä aikaa, jolloin lopun aikana tavallaan seurakuntavaihe alkaa olemaan loppuvaiheessa. Ja sen jälkeen tulee Israelin keskeisyys, koska me tiedämme, mihin Jeesus tulee, kun hän tulee takaisin. Hän tulee Jerusalemiin. Ja nyt voi sanoa, että nyt lokakuun 17. päivästä jälkeen Israel on joutunut taistelemaan olemassaolostaan. Kyllä. Ja samaan aikaan, vaikka nähdään, että viholliset lähti hyökkäämään yllätyshyökkäyksenä, niin antisemitismi lisääntyy Amerikassakin ja koko maailmassa koko ajan. Ja tullaan siihen tosiasiaan, miten tämä on mahdollista. Se on sen takia, koska sielun vihollinen ei halua sitä, että Jeesus tulee Jerusalemiin ja ottaa omansa. Se ei halua sitä, koska se on sille se kauhistus, ja sen takia nämä kaikki tapahtuu. Ja mennään sen mukaan, kun Raamatussa sitä kerrotaan lopulta, niin, että Israel tulee vaikeaksi pohjassa. Ja lopulta niin vaikeaa, että se joutuu sitten nöyrtymään ja sanomaan, että tulee Herra Jeesus, kun hän tulee, jonka ovat lävistäneet, niin haluavat sen tulevan. Mutta siinä on paljon, paljon särkymistä ja taisteluita ja muita, mutta kaikki se tapahtuu. Ja sen takia Jerusalem, erityisesti Jerusalem, on polttopisteenä ja sellainen, jossa taistellaan. Ja tämä on yksi sellainen, mistä ihmiset haluaa kuulla. Ja sen tähden niin kuin TV7 Israel-uutisia katsotaan tosi laajasti eri puolilla maailmaa. Niin, ja muitakin Israel-ohjelmia katsotaan hyvin paljon. Kyllä. Ja meilläkin hän on tietysti vähän niin kuin lisääntynyt nyt nämä Israel-ohjelmat. Kyllä ne on lisääntynyt ja sanotaan näin, että on tärkeää, että saadaan totuudellisia uutisia, jotka vastaa, että niissä ei ole mitään tällaista väärää agendaa, niin sen takia niistä pidetään. Kyllä. Sulla on, Martti, siinä myöskin oma sanottava, mutta mä ajattelin, että mä otan ensin tässä tämän kirjan, joka meillä on TV7 kauppaan nyt tullut, ja varmaan monelle tuttu Sointu Takuur, hän on kirjoittanut tämmöisen sivuraitilla kirjan, joka syntyi Soinnun kertoman mukaan Herran antamasta tehtävästä. Mehän teemme työtä sitä mukaan ja niillä keinoilla ja lahjoilla, mitä Jumala on meille antanut. Ja Soinnun
lahja on se, että hän kertoo Jeesuksesta kaikille, joita hän tapaa, ja myöskin kirjoittaa kirjoja ja runoja. Ja Sointu kertoo, että Herra antoi hänen sydämellensä kirjoittaa tämän kirjan, ja tässä on Sointu kertoo, että hän vaan niin kuin kirjoitti sen, mitä hän sai ylhäältä. Ja jos me tiedämme, että Pyhä Henki on vaikuttanut tämän kirjan kirjoittamiseen, niin se on todella arvokas kirja. Sillä on oma tehtävänsä. Ja Sointu toivoo, että tämä voisi olla jokaisen, ja tietysti niin kuin mekin toivomme, että jokaisen ihmisen niin kuin semmoisena kirjana, johon voi aina palata uudestaan ja uudestaan. Ja se, mikä mun mielestä täällä on ihana, se, että täällä on se syntisen rukous ja se, että kuinka ihminen voi tulla uskoon. Se on täällä ihan lopussa. Mä suosittelen tätä kirjaa ja tätä saan nyt todella TV7 kaupasta. Se on tuon ihana Jumalan palvelijatar. Äärimmäisen. Viikko sitten aamulla, kun olin siinä rukouksen hengessä, niin tuli tämä Raamatun paikka. Salmi 51.8. Katso totuutta, sinä tahdot salatuimpaan saakka, ja sisimmässäni sinä ilmoitat minulle viisauden. Ja juuri tämä totuutta, se on Raamatussa, se on hyvin vahvasti sitä tulla eri paikassa. Mutta kun Jeesus sanoi itsestä, että hän on totuus. Hän on sekä tie, totuus että elämä. Ja kun Jeesus tuli, hän oli täynnä totuutta. Ja hän on totuutta ja armoa, koska me emme elä lain mukaan. Me tarvitsemme armoa, koska meidän täytyy saada syntimme hoidettua ja se tulee vain Jeesuksen kautta. Silloin Jeesus on täynnä totuutta ja armoa, hän näkee, mutta se myöskin tämä laki ja totuus on siellä eräänlaisena sellaisena niin kuin liikennemerkit, että niitä täytyisi noudattaa, mutta sitten on tämä armo ja totuus. Ja tämä totuus on hukassa, jos katsotaan nyt median uutisointia, vaikkapa Lähi-idästä, niin sieltä niin kuin löytää pääasiassa vaan joko kokonaan ei totuutta, mutta kaiken näköisiä välimuotoja. Mm. Eli tämä totuus on tässä ihmiselämässä myöskin itselle. Mm. Olenko katsonko itse totuuden hengestä käsi vai ikään kuin tein kompromisseja itsenikin kanssa. Mm. Että tämä on ihan sellainen peruspilari tässä koko raamatullisessa elämässä. Ja tavallaan kun katsotaan tätä Galattalaiskirjeen 5. luku 22, jossa puhutaan hengen hedelmästä, kiinnittää huomiota siihen, että se on yksikössä hengen hedelmä, ja siinä on kuitenkin 9 sanaa. Se on ikään kuin se kokonaisuus, se täytyisi olla, jotta se hedelmä olisi hyvä ja kypsä. Ja jos mä saan sanoa tähän väliin, niin mulle tulee semmoinen kuva, että kun hedelmässä on usein ne siemenet, joo, niin mulle tulee mieleen, että siellä on ne siemenet ikään kuin se hedelmä sisällä, kyllä, jotka on niin kuin hengen hedelmiä. Joo, ja niillä on nimet. Niin. Mutta hengen hedelmä on rakkaus. Me tiedetään, että rakkausta huutaa koko maailma. Sitä ei ole. Vihaa on paljon. Sitten ilo. Lapset yhä enemmän masentuneita ja kaiken näköistä ahdistusta tulee. Ja sitä iloa puuttuu kaiken ikäisiltä. Rauha. No mitä maailmassa on tänä päivänä kuin kaikkia muuta kuin rauhaa? Ja sen seurauksena tavallaan myöskin pitkä mielisyys, että jos se ihminen on peruskunnossa, niin sen mieli on vaihteleva. Ystävällisyys. No sitä ei ainakaan tuolla näissä sota-alueissa, kun lisääntyy, siellä ei ole sitä. Hyvyys, uskollisuus. Sävyisyys, itsensä hillitseminen, nämä ovat sitä hedelmän sisältöä. Ja se kehottaa meitä, että me emme anna sen lihan mielen sotkea sitä Jumalan suunnitelmaa Pyhän Hengen mieltä, koska tämä Pyhä Henki on se, joka vaikuttaa, että me toimimme sen mukaan. Tässä oli niin kuin juuri näitä, että kun Jeesus itse on se totuus, niin kaikkiin ratkaisuun, mitä meillä on, on nimi Jeesus Kristus. Se on se nimi, jossa meillä on kaikki ohjaukset siihen, että meillä on se hengen hedelmä. Kyllä, se on ihan totta. Ja tavallaan, jos ajattelee niin kuin ihan yksilön elämää ja sitä, että mitä
mistä me saamme niin kuin voiman siihen, että voimme olla ystävällisiä ja pitkämielisiä ja voimme olla totuudellisia ja muuta, niin kyllähän se on siitä, että sulla on suhde kunnossa kaikkivaltiaan pyhän Jumalaan. Joo. Ja sitä kautta suhde kunnossa lähimmäisiin, perheeseen, sukuun, kaikkiin niihin ihmisiin, joita on. Että jotenkin mä toivoisin, että me kristityt voitaisiin puhua toinen toisillemme niin kuin kauniisti ja sitten käyttää myöskin näitä somessa tätä keskustelua kauniisti, että me emme antaisi niitä intohimojamme asioista niin kuin rumalla tavalla tuoda esille, vaan siinä kaikessa, mitä hengenhelmä sanoo. Jos ihminen on kovin ahdistunut, niin se ei pysty olemaan tällä tavalla. Mm. Se ahdistus, siihen on monta eri syytä voi tulla, mutta jos ihminen ei ole rauhassa tasapainossa, niin se ei toimi hyvin. Kyllä joo, ja sitä rauhaa Jeesus haluaa meille antaa, ja hän sanoo, että minun rauhani minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Jeesuksen rauha on jotakin niin ihmeellistä, että sitä kannattaa kyllä tavoitella. Kyllä. Jeesuksen rauhaa. Mutta Martti, voisitko nyt rukoilla kaikkien äitien puolesta ja mummojen ja isoäitien? Joo, rakas taivaallinen Isä, kiitos Herra. Kiitos sinun sanastasi, joka ohjaa meitä joka päivä, ja me saamme sitä totuutta ja armoa sinulta joka päivä. Saamme tietämällä tietää, että Herra, sinun tahtosi on vain hyvä. Sinä tahdot lapsillesi vain hyvää. Ja Herra, sinä olet myöskin ristillä kantanut kaikki meidän vaivamme, sairautemme ja kaikki sellaiset asiat, joita me tarvitaan. Kiitos Herra siitä, että Herra, sä annat nyt meidän katsojille taivaallisen ilon, nämä hengen hedelmän ominaisuudet, tulkoon niin jokaiselle tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Ja jos siellä on paljon murheita, niin kiitos Herra, sinä vaikutat siihen, että ne alkavat vaikuttaa monella tavalla niin, että myöskin ystäväverkko alkaa laajentua ja ne tulee uteliaisuuksia, jos sinun elämäsi on iloista ja hengen hedelmään täynnä, niin kiitos Herra siitä, että se hyvä vaan laajentuu ja tulee yhteiskunnassa. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Kiitoksia paljon, että olet ollut kanssamme tässä äitienpäivän hetkessä ja haluamme siunata sinua ja rohkaista eteenpäin. Hei hei.